Salibändiä voi harrastaa pelaamisen ja valmentamisen lisäksi myös erotuomarina toimiessa. Erotuomariharrastus alkaa ilmoittautumalla erotuomarin peruskurssille. Peruskurssi koostuu 4 osiosta, johon kuuluu opetuksen lisäksi myös itse opiskelua. Ensimmäisten 2 osion jälkeen erotuomari pääsee jo tositoimiin ja hänelle asetellaan koulutusmentorointi koulutusmentorin kanssa, joka käy läpi vielä ottelun aikaisia perustoimenpiteitä sekä antaa vinkkejä jatkoon. Saatuaan hiukan kokemusta, erotuomari ilmoittautuu osioihin 3 ja 4, joiden yhteydessä on jatkokoulutusmentorointi. Tässäkin annetaan vinkkejä ja arvioidaan erotuomarin kehittymistä ajatellen haastavampia pelejä. Motivoituneen ja urallaan eteenpäin pääsemiseen tukea ja ohjausta haluavan erotuomarin seuraava askel on hakea mukaan erotuomariakatemiaan. Akatemiassa oppilas erotuomari saa itselleen kokeneemman mentorin, jonka kanssa tuomaroidaan yhdessä muutaman kerran kauden aikana. Motivoitunut erotuomari voi olla akatemiassa useamman vuoden ja hän valmistuu esimerkiksi saavutettuaan tavoiteluokituksensa tai saadessaan siirron talenttiryhmään. Seuraava askel eteenpäin pyrkivälle erotuomarille onkin päästä mukaan talenttiryhmään. Ryhmään kootaan alueelta motivoituneita, kyvykkäitä ja lupaavan kehityspotentiaalin omaavia erotuomareita. Tähtäimessä näillä erotuomareilla on alueen korkeimman tason turnausmuotoiset ottelut, kuten miesten 3. divisioona sekä täyden tehokkaan peliajan yksittäiset ottelut. Talenttiryhmäläisiin kohdennetaan entistä enemmän valmennusta ja mentorointia ja heitä ohjataan kohti alueen vaativimpia otteluita. Talenttiryhmässä riittävää kehitystä ja osaamista osoittaneet erotuomarit nostetaan alueen korkeimman tason pelejä viheltävään kärkiryhmään. Kärkiryhmän erotuomarit ovat nimensä mukaisesti alueen erotuomariosaamisen kärkeä. Täten myös koulutus, valmennus ja suorittamisen vaatimustaso ovat korkeammalla. Toisin kuin talenttiryhmässä ja akatemiassa, kärkiryhmässä erotuomarivalmennus alkaa pikkuhiljaa painottua enemmän otteluvalvontaan ja arviointiin mentorointien sijaan. Ryhmän uudet tulokkaat aloittavat miesten 3. divisioonassa ja etenevät kokemuksen ja kehityksen myötä ryhmän sisällä aina Suomisarjan ja vanhimpien junioreiden SM-sarjojen yksittäisiin otteluihin. Kärkiryhmää johtaa oma työryhmä, joka muun muassa seuraa ja tukee ryhmän erotuomareiden kehitystä, valitsee pudotuspelien erotuomarit kauden aikaisiin suorituksiin perustuen ja esittää luokitusnostoja alueen johtoryhmän hyväksyttäväksi. Kauden lopuksi kärkiryhmässä parhaiten suoriutuneet ja osaavimmat erotuomarit esitetään eteenpäin valtakunnallisiin koulutusryhmiin. Valtakunnallisia erotuomarikoulutusryhmiä ovat liittoryhmä sekä miesten että naisten pääsarjaryhmät ja niitä hallinnoi erotuomarivaliokunta ja sen alaiset työ- ja johtoryhmät. Liittoryhmässä pääpaino on P22 SM-tason otteluissa, miesten pääsarjaryhmässä F-liigan miesten sarja ja Insidivari ja naisten pääsarjaryhmässä F-liigan naisten sarja sekä naisten divari. Naisten pääsarjaryhmän alaisuudessa toimii myös tyttöjen T21 SM-sarjan erotuomariryhmä. Pääsarjaryhmiin edetään miesten puolella liittoryhmän ja naisten puolella T21 SM-erotuomariryhmän kautta. Vaatimustaso on alueellisia ryhmiä huomattavasti korkeampi ja erotuomareiden suorituksia valvotaan ja arvioidaan säännöllisesti. Pääsarjaryhmät ja siellä menestyminen ovat kansallisen erotuomaripolun päätepisteet. Toki vielä tämän jälkeenkin on mahdollisuus pyrkiä IFF:n kansainvälisen tason erotuomariksi aina MM-kisoihin asti. Erotuomari saa itse päättää oman harrastuksensa laadusta ja tavoitteellisuudesta. Mikäli suuren paineen ottelut esimerkiksi yksittäisissä peleissä eivät kiinnosta, voi erotuomari tuomaroida oman halunsa mukaisesti ihan rauhassa myös alemmilla tasoilla. Jokaiselle tasolle tarvitaan osaavia ja motivoituneita erotuomareita. Tarjoamme myös turnausmuotoisiin otteluihin mentorointeja ja otteluvalvontoja erotuomariuralla etenemisen tueksi. Jos olet tyttö- tai naiserotuomari, on meillä sinulle tarjota vertaistoimintaa muun alueellisen toiminnan ohella. Mun nimi on Oliver Teir, viheltänyt 7 vuotta ja mä kuulun kärkiryhmään tällä hetkellä. Mä oon itse pelannut säbää 4-vuotiaasta asti ja tosi paljon lajin parissa tekemisissä ja aina itse asiassa pienestä asti, kun ollaan kavereiden kanssa pelattu pihapelejä, niin mun pihalla pelattiin, niin mä taisin olla vähän niin kuin tuomarina sitten samalla. Nuorena 15-vuotiaana niin tienaa myös aika hyvin tuomarina, niin se motivoi niin kuin panostaa enemmän silloin ekoina vuosina siihen hommaan. Muistan, kun mä aloitin, niin olisiko ollut ensimmäinen vuosi tai 2 ekaa vuotta,
niin oltiin suht yksinäisiä, varsinkin nuoret uudet tuomarit. Mä pärjäsin hyvin, niin mä jaksoin ja mä halusin jatkaa itse, mutta en ollut missään niin kuin kenenkään hirveästi tekemisissä jostain johtoryhmästä tai akatemiasta tai mistään. Sitten sen jälkeen mut taidettiin löytää ja alettiinkin panostaa siihen mentorointipuoleen tuomaroinnissa ja pääsin sitten kokeneempien tuomareiden kanssa tekemisiin ja mulla oli omat mentorit, jotka piti huolen, että pysyy mukana ja kenen kanssa sai olla paljon yhteydessä. Ja siitä lähtien niin kun nuoresta tuomarista pidettiin niin sanotusti huolta siellä sitten, joka sitten taas vei mua eteenpäin, kun kokeneemmat tuomarit antaa vinkkejä ja otat niistä koppia. Ja parin kauden jälkeen talenttiryhmässä ja sitten kun olin intin suorittanut, niin aika nopeasti pääsin miesten kolmosen kokeilupeleihin ja nostettiin sitten kärkiryhmään. Haaveita ei suorastaan ole. Mun mielestä yksi parhaimpia osia, mitä tuomaroinnista saa, on pelin ymmärtämistä, eli valmentajana, pelaajana, erotuomarina, kun kaikissa rooleissa on pyörinyt, niin oppii ymmärtämään lajia paremmin ja pitkään ollut mukana tekemisissä lajissa, niin jatkossa vähän samaa sitten, että katsotaan mikä eniten kiinnostaa ja tehdään sitä sillä hetkellä, mutta muut tehtävät ei myöskään tipu.